muuta kuin iso poika tikkari suu. Joo. Mata aikaa sulle. 5 minuuttia. Eli nyt lähtee Jesse ja Santtu, kunnon paskapäät. Tilasitte mulle tämmösen paholaisen varpaan ja tossa se on. Kaisa on mulla tommosena henkisenä tukena. Ainoana, joka osaa sääliä mua tässä asiassa. Otan kengät pois. Ihan oikeesti jännittää, en mä ikinä tämmöstä, en oo ikinä tehnyt, eikä ikinä ymmärtänyt tämmöstä, kun ajan mielisairaan. Mä en tiedä yhtään, mitä pidetään suussa. No laitakaa. Mites tässä nyt oli tää tulisuus? Silloin tärisee käy. Se on semmonen 9 miljoonaa skoville. Okei. Ja tarkoittaa mitä? Tää on tietenkin niin kun... No tapasko on semmonen 5000 tulisuusaste, niin siinä on noin 20 000 kertaa enemmän. Ei. No, ei se auta muu kärsiä. No niin, oletko valmis? Nähtyytte nyt. Ja siitä 5 minuuttia. Muista vähän imeskellä välillä. Ihan rennosti vaan pienen imu otat siihen. Tuntuuks pahalta? Tuo. Pyöräytä vähän suussa. En vitsi pyöräytä. Sellainen kanelin maku tulee, siis ihan kiva. Mä ajattelin hyviä asioita. Täällä kattokas tuon näkemyn takaa oikeesti siellä. Ihan hyvää. Kohta minuutti mennyt. Tää on ihan kauheas. Aika. Siis Pynnönen on pitänyt kahta tämmöstä suussa. Tuntuuko se? Kauan se piti. Tuntuuko se miltään? Kyllä se jonkun verran rupeaa tuntumaan. Nyt on minuutti mennyt. Vielä 4 ainakin. Näin se paha. Vähän pyörää tässä. Vähän kielen päälle vähän. Puhukaa tää mukavia mulle. Laita toiselle puolelle väliin. En mä pyörää. Se on virhe. Ei vaan mä tunnen, että mun kielestä ei puutukaan. Tuokaa paperia mulle. Ihan oikeesti. Kiitos Santtu. Haista paskaa. 2 minuuttia mennyt. Mitä? Joo. No ei. Kohta puolet ja mieti sitä. Vasta puolet. Nyt se rupeaa erityistä saatana nestettä. Niin. Ihan oikeesti. 2,5 minuuttia. Puoli välissä. Paljon oli Suomen ennätys? Ei, en mä sitä tiedä. Joku 40 minuuttia. Oho. Vai oikeesti? Mm. Käännä vähän kielen päälle sitä. Onko se virhe, jos sitä muuttaa? Mm. Tuntuuko se pahemmalta sitten? Voi ei. Ei pahakaan. Kyllä niinku... Miettikää, mitä lupaatte ihan oikeasti tämmöisissä asioissa. Älkää lähtekö tämmöisiin hullutuksiin ikinä mukaan. Pystyt sentään vielä puhumaan. Toisetko sä sanoo ei? Mm, no ei.
jälkeen loppusuoralla. Jesse toi maitoa siihen ja jogurttia. Tommonen isompi törttö. Tekis mieli mitä heti. Ei vitsi, ei vaan voi. Paljon aikaa. Ihan kohta 5. Näytkö näytellä sitä? Kyllä sinne. 5 minuuttia mennyt. Imeskele vähän. Loppu. Ota loppu imeskelyt. Ja nyt fiilistelet siinä. Kielen päälle tai johonkin vähän. 6 minuuttia. No niin. Mä vihaan töitä. 6,5 mennyt. Mm. Ei oo enää paha. 7.50. Nyt on 8. Ottaaks tuo öriin? 9 minuuttia mennyt.
Joo, mun silmät ei vuoda. Niin, oot se Jesse, nyt saataan se auki. Köyjä. 9,5 mennyt. Jesse, saataan se auki. Niin, ja sitten käy kyyneltä joku. Kuulkaapa Suomen kansa. Jesse, saataan se auki, mulle ei yhtään kyyneltä tullut. Kyllä se tulee mies. 10 sekuntia, sitten on kyppi täynnä. Helpottaa vai? 20. Aivo. Vähän kyllä. 40. Sä oot ihan sairas. Sun kuin tii sääliä mua. Joo, mutta kun sä oot niin vaikeena siinä. Vittu öriset vaan niin kuin siinä on mulla pokkana. Kohta 11 täynnä. Edellä ei ole ollut. No niin, 11 täynnä. Nyt lähti. 11.04 ja 35 päälle. Hyi helvetti. Tarvitsä jotain mukia? Se haisee ja hirveelle. Mä luulen, että se on paljon pahempi. Ihan oikeasti luulin, että on paljon pahempi. Mut kyllä se rahtuu sisuksiin. Siinä on sun aika. On korviin sattuu. Siitä vähän maitoa. Mitä se helpottaa? Meneekö ykkössä mulla koko purkki? Olitte sen verran armelia, että tuotte mulle noin jogurtin ja maidon. Onhan sitten vähän sääliä. Nyt polttaa täältä. Keuhkot palaa. Hei! Ei, mä pahenee vaan. Oi ei. Sulla on täältä kurvan taukset ihan punaiset. Niin on. Ei vitsi, tää pahenee vaan ihan oikeesti. Apua. Ei, tää niinku ruokatuli palaa. Tää kylmä maito. Sä naurat mun. Sä olet kohta juonut sen. Enkä mä naura sulle, vaan sun öriin.
siitä, että mä oon edelleen syytön tähän. Niin oot. Mun keuhkot palaa. En pysty olemaan mitenkään kulkuessa. Yhdet tuulettaa siellä. Oi ei. Ihan hirveetää. Miten toi ei helpota ollenkaan? Ei mitään, me jäädään juomaan tänne maitoa, että helvetin paljon jukuttiin. Älkää kokeilko tätä vapaaehtoisesti. No mut 11 minuuttia on kova. On, 11 minuuttia. Jees, ei mitään, se on moro.